täytyy kuitenkin pitää niin kuin järki päästä. Mä voi pitää mitään 40 lemmikkilehmää. Terve. Sä nyt varmaan tiedät, että mä oon niinku lopettamassa ton tilanpidon. Joo, niin sä lopetat niinku heti. No en mä nyt heti, kun on pakko lypsää niinku vuoden loppuun ainakin, mutta että onko sulla mikä tilanne itsellä eläinten tarve? On tarpeeksi, mutta jos sulla on jotain hyviä ehdokkaita, niin aina voi tarjota. Niin. Jos sä pystyt ottaa kuvia niistä ja laittaa vähän tietoa, niin... Mä oon syntynyt tässä mun kotitilalla ja mä oon viettänyt lapsuuteni tässä ja nuoruuteni. Mun itse asiassa moni kaverikin muistaa, niin kun ne tykkäs sit käydä meillä tietysti kattoo lehmiä. Meillä on sellaiset isot ovet, niin ne oli liitutauluja. Ja sit me pidettiin lehmille kouluun siinä sitten, että opetettiin lehmiä laskemaan ja aakkosia. Varmaan meni hyvin perille. Äkkiseltä voisi sanoa, että 4 kuukauden päästä ei tarvi enää lypsyllä käydä. Isä, viittitkö siirtää paalin vähän lähemmäs tuota Avanttia? Kun sä synnyt maanviljelijäsukuun ja sä elät sitä maatilaelämää, niin se on aika iso kynnys niin kuin olla se ihminen, ketä katkaisee sen. Sano isälle sitä niin, että sun elämäntyö oli nyt tässä, että kiitos ja näkemiin. Monta kertaa tuossa joku lehmä oli, että niin eikö sä nyt otanut on muka siementänyt, mä sitten eiks kannattaisi vielä? Sitten mä vastasin aina vaan, että ei. Luovuttajaa, epäonnistujaa ja niin kuin, että hävettää ja lopettaa, mutta että onko se sun mielestä niin? Se on ihan luonnon laki, että kun ei kannata, niin ei kannata. Ei missään nimessä, että otetaan jotakin muita, sitten muita elukoita. Mm. Sä ainakin tykkäät lampaita, kun otetaan. Kyllä nyt ehkä 2-3 lammasta voisi mennä, mutta... Mä just ajattelin, että kyllä mä nyt mieluummin myyn noi lehmät, tieks, vaikka teurashintaan eloon jollekin tilalle, kuin että mä pistäisin noit nuoria terveitä lehmiä niin kuin teuraaksi. Että... Sitä sä et varmaan ihan sulata, mutta... Sä voit mennä jonnekin ulkomaan reisuun, niin tulet takaisin, niin ei näy enää lehmiä. Joo, näin on. Näin on. Kaikista järkevintä olisi se, kun kaikki vaan pois kerralla, moro. Mutta kun ei ole mun juttu. Mulla on niin kuin tärkeämpää se, että mä saisin ne niin kuin johonkin kotiin, kuin se, että ettei mun tarvitsisi laittaa... Niin, kyllä mä luotan siihen, että sä tiedät semmoset paikat, mihin mun pullamössölehmäni vois mennä. Joo. Ei mitään. Palaamme aiheeseen vielä. Hyvä. Jes, moi. Silloin kun mä olin pieni, niin ei meillä ollut, tai siis mulla ei ole sisaruksia. Niin sit mä tosiaan aika paljon vietin aikaa navetassa lehmien kanssa. Nyt mä sen tajuan, että ei musta oo siihen, että mä pistän mun ystäviä teurasautoon.
Sarjanna, sun vuoro. Eikä siinä. Joo. Käsidesi. Hankalan näköinen. Kaikki vahtaa, jännittää. Mun yksi kaveri on töissä lastensuojelulaitoksessa ja se joskus soitti mulle, että saako hän tuoda yhden nuoren sieltä tänne mun maatilalle. Sun näin päin. Ja mä sanoin, että no ilman muuta, että tuo vaan. Ja mä koitin sitten häntä, en mä mikään terapeutti, mutta koitin vähän jutella ja se kertoi mulle niinku aika avoimesti kaikesta. Ja sit se sanoi se mun kaveri sit silloin, että onko sä ikinä ajatellut, että sä sopisit tosi hyvin tälle niin kuin lastensuojelualalle. Sitten mä kysyin siltä, että mitä koulutuksen se on käynyt lähihoitaja. Sitten sieltä erikoistuu lapsiin ja nuoriin. Tää on vähän inhimillisempää hommaa tämä kuin lehmän letkuttaminen. Se on ehkä vähän brutaalimpi letku se, kun se on semmoinen puutarhaletkun kokoinen. Tää on ehkä vähän tämmönen inhimillisempi. Eiköhän tää nyt tästä vielä loppuun saada tää koulu. Kyllä. Nimi tai myöhemmin. Ja nyt ollaan voitopuolella kumminkin jo. Älä san. Yritäkseni sit myydä niitä lehmiä? Et sä ostas koulua lehmää? No sitä juuri mietin. Et. Säästää bensaa. Sitten vois ehdottaa, että ne tekis siihen semmoseen pienen lehmäparkin. Et. Niin niin. No niinku päästö, tai vähäpäästöisillä autoilla lehmille oma paikka. Juu, niinpä. Tuletko kaltereiden takana? Huja! Ajan kun oli vankilassa. Olit sä vankilassa? Missä Eriko? Erik! Oletko miettinyt, että millaisen rahan sä odotat, että se hammaskin juuri jättää? Satanen. Mä ostaisin sillä. Mä ostaisin Fergusonin, jossa on etukorva ja hytti. Oh. Sitten lähtisi kaasuttelemaan joku. Aina kun sä avaat internetin, niin syytetään siitä, että sä... Niin kun mulla on esimerkiksi kuva lehmästä järven rannalla. Sanottiin heti, että ne lehmät pilaa sen järveen ja sit mulla tuli tappouhkaus. Ja nyt kun mulla on lapsia, niin niitäkin on uhattu tappaa. Että... Tuu kattoo mitä ruokana. Haluatko sä kattaa pöytää? Osaatko sä? Osaat minä kyllä. Se? Selvä. Ai sekö oli siinä? Mulla on niin kuin metsää ja aika monella tilallisella on joku sivuelinkeino. Me pidetään tää lypsylehmiä tappiolla ja tuotetaan ruokaa ihmisille, mutta sit me aina kaadetaan tuolta muutama hehtaari puuta, että me pystytään niin kuin elämään. Mä sanon mun lapsilleni sitten, kun mä oon saattohoidossa, että saattehan te sieltä nyt ainakin joulukuusen sitten, niin en mä tiedä, onko se käynyt kauhean reilua. Sen takia, että äiti halusi pitää lehmiä. Myy äiti mamman muru. Mamman muru? Joo. Miksi? Se kiusaa meitä. Kiusaa? Lehmä kiusaa? Millain se nyt on mahdollista? Se ripuilee. Ja se kerää. No se tekee mulle ton saman, kato nyt. Ensin tällään heitetään. Kiitos, mä en syö heinää. Annas lemmylle. Missäs lemmy on? Tässä. Niin on. Siinä. Lemmy on ihan kauhuissa, kun sä heitteessä tollaan. Hän on oman arvonsa tunteva hieno lady, niin anna hänelle nätisti sitä heinää. Mä oon vähän miettinyt esimerkiksi, että tämä voisin myydä vaikka johonkin robottinavettaan tästä tälle. Ketä se on? Se on pikkulintu. Ja sinä. Ai säkin aloit heti nuoleen, kun mä sanoin, että mä pyysin tuohonkin robottitilalle. Niin Johan alko. Oli semmoisessa mainoskampanjassa, että kuinka minun käy. Ja tää lukee tämmönen, että Sarjanna 29 vuotta, lypsykarja tilallinen. Kuinka suunnittelen pientilani tulevaisuutta? Mitä tapahtuu suomalaiselle maataloudelle? Entä lihan syönnille ja maidon juonnille? Miten järjestän työni, että saan riittävästi aikaa lasteni kanssa? Ei tässä nyt ihan kauhean hyvin ole käynyt. Vastaus on se. Moi moi.
Hei Erik, meinaatko sä, että susta tulee vieläkin maatilamies? Joo. Okei. Meinaatko sä pitää lehmiä? Joo. Selvä. Robotti navetta. Okei. Okay.